Tervetuloa. Tervetuloa Järvensuun mielisairaalan eristysosastolle, toimittaja Anttila. Ja terve menoa, toimittelut mielestä vähäksi aikaa. Minä olen ylilääkäri Sam Lin. Sanotaanko sinä vaan? Minua kutsutaan sedäksi, vaikka olen sinua nuorempi mies. Nuoria niin paantunut. Sinä olet päättänyt olla pitämättä minusta. Se ei mitenkään edistä sinun paranemistasi. Jos en opi positiivista asennetta, niin saanko minä Marketta Burnin kohtalon? Siviilit eivät oikein ymmärrä, mistä mielensairaudessa on kyse. Ihmisen informaatio ikään kuin ryöstäytyy valloille. Se on vähän sama kuin jos esimerkiksi teidän lehdessänne mitä karmaisevin murhajuttu vuotaisi kulttuurisivuille. Mille? Siis urheilusivuille. Oikealla lääkityksellä me pystymme hidastamaan tai jopa estämään informaation karkailun solusta toiseen. Siis tätä psykoosin synaptista transmissiota. Kansanomaisesti sanottuna me miehitämme kemiallisesti reseptorit. Vai niin? Hämmästyttävää. Aivan samoin sanoi isäsikin. Hän muuten voi mitä mainioimmin ja toivottaa pikaista paranemista. Mitä mömmöksi? Neuroleptejä me käytämme juuri tällaiseen hoitoon. Niitä nyt on. Larkaktil esimerkiksi. Vanhat potilaat osaavat jo oikein pyytää larkkuja. Haloperidol on hieman napakampi. Sivuvaikutuksia toki on. Serenase ei nukuta, mutta jäykistää. Truxal mistuuna erityisesti vanhusten hoitoon. Peratsiinia kroonisille skitsoille. Ja yöksi levotsin, sedaatiivinen, hyvin unettava lääke. Jo 50 vuoden takaa löytyy Kloraal-niminen lääke. Mahdottoman pahan makuinen, mutta hirmu tehokas. Ja sitten tietysti kaikki nämä barbituraatit, benzodiazepiinit, muut trisykliset masennuslääkkeet. Niitä on Litarex maniaan, Hyderkin vanhuuden inhottavaan epäsosiaalisuuteen, Empera, se on hikkaan, ja Vallerkaan jännitystiloihin. Entä onko mitään pilleriä paljastamishaluihin? Sairaaseen hinkuun kertoa totuus. Aina on toivoa. Älä yhtään sure tilaasi. Ei mielensairaus ole muuta vammaa kummempi. Me laitamme sinun mielesi täällä ikään kuin kipsiin. Ja autamme luontoa parannustyössä. Veli Ponteva! Mm-hmm.